Tervetuloa kanavalle. Mitäs jos käsiteltäisiin tässä tietyllä tavalla ajankohtaista ja tietyllä tavalla menneisyyteen viittaavaa asiaa, eli tällä hetkellä toimitusministeriönä toimivaa Suomen hallitusta ja sen ministeriöitä, mitä siitä on jäänyt jäljelle. Ja mulla on tässä keskustelijana mukana niin Petteri Kallonen Perniöstä. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Oh. Terve, terve ja kiitos oikein paljon, että kutsut minua näihin epämiellyttäviin aihevideoihin, mistä minä en ikinä oikein mitään tiedä, mutta kun juttelen jotain liipalaapa, mutta siksi minusta tulisikin varmaan hyvä politiikko, koska <laughs> mä osaan veistää Okei, okay. <laughs> tuota, mitä, minkälaisia miel, sanoit nyt, että tuota, kuka onnistui parhaiten tästä ministeriöstä? Ei, ei, ei en mä edes muista kaikkia kunnolla, mutta kuka oli hyvä? Mä annan sun vasta tähän eka. Okei. Okay. No mun mielestä ehdottomasti parhaiten onnistu Kaikkonen, eli puolustusministeri. No, joo. Ja tuota, yhtä korkealle asetan myöskin Pekka Haaviston. Sanna Marin kiikun kaakun sillä tavalla, että viime vuoden alkupuolella hän vastusti Natoa tietysti periaatteellisista syistä, Siis siitä, että ei saanut sanoa, mutta hän oikeasti oli Natoa vastaan pitkään. Ja hän ei ollut se, joka aiheutti NATO:n, niin kuin, Ruotsin liittymisen Natoon, vaikka näin väitetään. Kyllä se oli muut ihmiset, jotka sen aiheutti. Ja, mm. tota, ää, en... Toi on, niin on pakko niin. sanoa Sanna Marinista se juttu vielä, nyt kun hän ei ole enää ministeri, jätti. Jät, jätti tosiaan se. Tai... Ei On hän vielä siinä... virkaa tekevä. No joo, joo. mutta tota, kyllä hän sai ruoskaa. Todella sai. paljon joo. viime kesänä. Joo. Oliko ansaitusti sun mielestä? Ei kaikki ollut ansaittua ja hänellä, sitten kun hän kääntyi virallisesti Naton puolelle, niin hän antoi turpiin venäläisille ja Putinille oikein olan takaa. Sama, sama Tyylisesti presidentti Niinistö ei pystynyt ihan niin paljon antamaan turpiin, mutta antoi hänkin Putinille turpiin. Ja mun mielestä se hyvä puoli oli, että Venäjää ei enää kumarrettu sillä tavalla kekkosmaiseen aikaan. Eli se oli todella hieno asia, että tuota, ei tarvitse koko ajan välittää, että mitä se Venäjä nyt sanoo, mitä Putin sanoo, mitä Kreml sanoo. Me voidaan nauraa Kremlille me voidaan nauraa diktaattori puutti Tiedätkö Tiedätkö mitä? Mulla on ihan yksi hauska kommentti liittyen Venäjän, tai itse asiassa Neuvostoliittoon. olen siis, näyttelen Upseri Jäpälää teatterissa, ja siinä on semmoinen rajariita naapurin kanssa, kun se on tulossa hänen rajalle, niin alkuperäinen teksti menee tänne, mitä sinä täällä teet, että ei tänne saa tulla, lähde poista, lähdet niin kuin Ryssä Viipurista vuotta 41. Oho. Mä en saa sanoa sitä lähet niin kuin ryssä viipurista vuonna ne Oi vitsit! Se olisi ollut hyvää. niin kuin hiti. hyvä ja hyvää, mutta niinku se leikatti se menee oikeesti lähet niinku kuin ryssä viipurista vuonna 1941. Joo joo. Tätä ryssä sanaahan käytti, käytti esimerkiksi tämä tanssia Aira Samuliin. Ryssähän ei, ryssähän ei saa sanoa vissiin niin kuin, No ää, joo, mutta koska silloin, kaik, siis, siis muilla kielillähän ryssä, russan, se on juuri ryssä, mutta Suomessa se on vähän niin kuin nekeri negro, vaikka se ei ole välttämättä tarkoitettu halventavaksi sanaksi. Mutta ryssä-sanasta on tullut Suomessa halventava sana. Mutta on. mun mielestä, mun mielestä tuota, Aira Samuril oli täysi oikeus sanoa, ja minä nostan hattua Aira Samuril, että hän sanoo sen, että ryssät tulivat ja veivät hänen kotipaikkansa. Ja ei siis, mun on pakko sanoa, mä oon käyttänyt aina sanaa ryssä. Joo, mä en, mä en, virallisesti käytä sitä. Tuolla Twitterissä niin moni käyttää r y ryssä. Rysse. Rysse. Minä, käytän, minä, käytän, sanaa rusisti vatnikki, koska monet äh, trollien johdateltavana olevat ihmiset niin Suomessa ja suomettuneet, umpi Suomettuneet, äh, tai salaliittoteoreetikot, käyttävät edelleenkin kaikenlaisia hulluja termejä, jotka kaikki viittaavat siihen, että he ovat lukeneet vain ja ainoastaan Venäjän valheellisia tietoja. Siis, Palataan Venäjä... siihen aiheeseen pikkusen, vaan sano, oliko sulla vielä tuohon? Ei, mulla on yksi vain. että musta tuntuu, että niin Venäjästä alkaa tulla semmoinen kuin Pohjois-Koreassa, että heillä on omat uutiset siellä. Kyllä, juuri näin, joo. jatketaan. Joo, Pohjois-Koreassa tietysti tehdään sillä tavalla, että ne uutiset on vielä naulettavampia, kun ne paatataan <gülme> sillä ei hulluun tavalla. Joo, siis pohjois on voittanut jalkapallon MM-kisat neljä kertaa putkeen. Jo. Okei, okay, joo. Ja tämä hallitsija on tehnyt uh, tuota 18-reikäisellä radalla niin 19 hole in niin. Tämä heittää mulle 10 minuuttia aikaa tähän. Ei heittää näköjään. Mut jatketaan mulle. tässä aikaa vielä. Niin tuota Joo, jatketaan muun. hetken aikaa vielä ai aihetta. Tota, itse asiassa muuten muut ministerit äh, tota, äh, on mulla hyvin, hyvin jäänyt niin kuin sivuun. Eurooppa-ministerit ja töttituppiroiset tämmöiset näin. Niin, niin tota, ja no, elinkeinoministeri oli Mika Lintilä oli äh, takia esillä paljon, mutta tämä jotenkin liittyy siihen keskustaan keskustalaiseen systeemiin. Ahti, ei Ahti, kun toi Ahti Karjalaista yritettiin presidenttiehdokkaaksi moneen otteeseen ja sanottiin, että hän on raitistunut. Ja mä kävin, tässä on pakko sellainen kertoa, että mä kävin parturissa siinä tämän palas ravintolan alakerrassa. Ja sitten mä sanoin parturille, että on se hienoa, että Ahti Karjalainenkin on raitistunut. Ja paskat, sanoo tämä rouva parturi, ja eikä todellakaan, just eilen illalla kun läksin töistä, niin a, ä, toi, toi ä, Ahti Karjalainen talutettiin ä, tota, aivan umpikännissäni niin taksiin siinä parturi edessä. Et, tota, se oli pelkkää näyttelyä. Samalla tavalla kuin, no, en mä viitti viitata nyt, ä, väyrysä Et, mit, ja muita. Mulla on kysymys liittyen tähän politiikkaan, kun nyt uusi hallitus tuli ja kaikki näitä uusia ei Tulee, Ai, tulee, niin, Ei vielä. Niin, tuota, Joo. Mutta uuden kansanedustajien tullut. Niin, tuota, jos pitäisi valita yksi asia, mikä on yksi tärkeimmistä asioista muiden joukossa, mihin niin kuin pitäisi kiinnittää huomiota nyt, niin kuin hallituksen ja eduskunnan? Kyllä mä, kyllä, mä sanoisin, että se on ilman muuta, että näitä ää, julkisen talouden menoja pitää saada pienennettyä tavalla tai toisella, mm. vaikka se sattuu aika paljon. Se on se yksi, yksi asia. Mulla on, mulla, on, mulla on yksi tähän Joo, väliin, en okay. niin, kun sä sanot, ja sä ehkä tulet yllättyäkin jopa, mutta en mä tätä sille ääniä ole sanonut ikinä, niin, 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 että, mutta että kyllä se on toi nyt kun nykyään katsoo, niin mielenterveys. Te, te ah, hoito. Okay. Että kevyellä kynnyksellä pitäisi päästä hoitoon, eikä pitäisi pystyä, että pitäisi ihmisen odottaa kaksi kuukautta mun mielestä, mutta en tiedä, mitä, kuinka paljon Joo. se on mahdollista ja mitä se vaatii, tietysti kasetta niin yksinkertaisia, mutta kyllä aika niin kuin, jossain oli uutisoitu, että kyllä niinku, aika paljon nuorta porukkaa valitettavasti oman oikeuden oikeudella lähtee sen takia, koska ei eivät saaneet apua. Joo, se on totta. Ja myöskin tämä, kaikki tämä terveydenhoitoon liittyvät nämä niin, kyllä. niin tämä on, äh... Se on, Mä sanoin silloin jo ennen vaaleja tai silloin kunnallisvaaleissa, missä mä olin viimeksi ehdokkaana, niin, niin mä olin sitä mieltä, että siinä mennään täydellisesti kankkulan kaivoon ja niinhän siinä mentiin. Helppo sanoa nyt, mutta kun mä sanoin sen jo silloin, että tulee, tulee tuota, takkiin, niin toivottavasti uusi hallitus tulee keksimään hyviä lääkkeitä niin kuin näille Oletko, yks... muuten itse tyytyväinen, että tämä, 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 nyt on tämä kristillisdemokraat, niin tämä, nyt tämän johtaja on tai tämä? Niin... Joo, tämä Sarjessa. Ja... Sarjessa, niin tota, monet on sanonut, että se on ä, mukava piristyskulma tuohon joukkoon, mitä mieltä sä oot? Mikä on mukava? Mukava piristys tähän niin kun... Ah, ei, no joo, niin, joo, ne on äh, rajusti vanhoillisia joissakin asioissa ja niille mm. tulee ottamaan koville se, että kehitysapurahoja tiputetaan ja mä haluan, että niitä oikeasti tiputetaan ja laitetaan syyniin, että mitä, mihin ne rahat oikeasti menee eli jääkö ne sinne, minne ne on tarkoitettu ja siksi mun mielestä pitää rahahanoja panna rajusti kiinni. Joo, kyllä. Näin, mutta hei tässä oikeastaan ei tullut montaa ministeriä käsiteltyä, Viti, mutta ei me edes muistata näitä ministeriä. Ei, ihan oikeasti sen takia mä annoin sun vastuuta. Niin, joo, ne, ne on mennyt niin kuin ohi, ohi tota on. korvien kokonaan, koska ei ne ole ollut näkyvissä, että et tää nice itse nais, naisministerikkö viisikko siellä. Niinku. No tähän, ja siitä on tehty hbo hon sarja. Sarja, okei, okay. joo joo. Ja en tiedä millainen on, mutta... Joo, ja vihreiden äh, tota, ministeriä ei, ei, oikeastaan mainittukaan, joka myöskin jää pois nyt näistä, ja sitten valitaan uusi, uus, tota, kaksi naista tulossa sinne, ja mä olisin halunnut, että siellä olisi joku mies ollut, vaikka en olekaan vihreiden kannattaja, niin olisi ollut joku ehdokkaana, ja Atte Harjanen olisi ollut se mun ehdokas äh, eduskunnasta, on eduskuntaryhmän puheenjohtaja vihreille. Joo, tällaista tällä, Hees, kertaa. tällä kertaa. No mutta hei näitä on toivottu näitä meidän höpinän videoita, vaikka ne välttämättä vähän pomppi asiasta asiaa, mutta Joo. eikä se niin väärää Ei se välttämättä niin väärää ole. Tota, pankaa ihmeessä kommenttia alle ja, ja tota, vaikka kri kriittisiäkin kommentteja ja pistäkää kanavaa tilaukseen. Et mulla on nyt 1030, joku 203 suurin piirtein. Mikä, missä sulla mennään 800? Ei, mitä varmaan 7,5. Ahaa, 7500, joo. Joo, joo. joo tämä muuten siitä vielä loppukaneettina, että, että kun mä ihmettelin silloin aikoinaan, että miksi ää, tota, joillakin tulee 10 välein nuo noi uudet tilaajat, niin se on youtubeen tapa. Silloin kun kymmenen täyttyy tuhannen jälkeen, niin se on vain kymmenen. Eli, niin kuin 1010, 1020, 1030, sillä lailla. Ei näytetä mm. välissä ollenkaan yksittäisiä. Aika jännä. Joo, kyllä, mutta kyllä. kyllä. mennä. Kiitoksia ja palataan. Mor palataan. Morjes.